Muistat sä silloin lapsena, kun sä kuivarunkkasit ekaa kertaa tyynyä? Ja sit sä olit silleen, että mitä helvettiä, onko tää se, mistä kaikki puhuu? Joo. Mutta kun sä treenasit sitä, niin sit se alkoi toimia lopulta. Avasilmat. Muistatko? Joo. Perfection. Oh my god. Hei, missä se sun bändipaita on? Mikä niistä? Se, joka on silleen sopivasti, että I don't give a fuck, mut samalla, että I'm down to fuck. Nyt vaan sieltä. Saattaa muuten olla tossa henkarissa. Et tytöt. Nope. Mä oon ihan tosi hetero. Armi. I know.